Meillä on hyviä asioita. Mä oon aika monesta asiasta ylpeä. Mä ymmärrän sen, että viime aikoina on ehkä tullut semmoinen fiilis, että me ollaan vähän niin kuin kahtia jakaan tullut kansa. Että on olemassa semmoisia ihmisiä niin kuin... En mä tiedä. Mä tiedän, huomaatteko se. Kaikki aina sanoo meille, että me ollaan kahtia jakaan tullut kansa, mutta ei mun mielestä me olla. Mun mielestä meillä on hyviä omia juttuja oikeasti. Pidetään niistä kiinni. On olemassa asioita, mitkä yhdistää meitä. Mun mielestä yksi tärkeimmistä asioista, mikä yhdistää, on ehdottomasti niin kuin lapset. Koska täällä lapsilla on hyvä olla. Ja täällä niillä on oikeasti hyvät niin kuin oltavat. Mäkin muistan silloin, kun me juteltiin mun vaimon kanssa siitä, että me halutaan hankkia lapsia, niin neuvolasta tuli kortti. Me ei oltu siis tehty vielä mitään. Mutta ne oli vaan silleen, nyt tulee kortti. Se oli hieno hetki oikeasti. Meni hetken aikaa siitä. Ja sitten siellä kotiin saapui semmoinen kirja, että haluatteko mieluummin sen äitiyspakkauksen vai rahaa. Ja totta kai me otettiin äitiyspakkaus, koska se on hieno suomalainen keksintö. Se on semmoinen laatikko, missä on kaikki, mitä se lapsi tarvitsee. Sitten sä laitat sen lapsen siihen ja sitten se kasvaa. Sitten sä vaan toivot, että siitä ei tule Axel Smith. Se on näin. Lapset on ihania oikeasti. Lasten tekeminen, se on ihanaa touhu. Se on oikeasti. Jos mä näytän jotenkin väsyneet tai muuta, niin mä tulin siis eilen Oulusta keikalta. Ja mä oon siis nukkunut ehkä 1,5 tuntia. Ihan vaan sen takia, koska mä olin hotellihuoneessa ja mä olin just nukahtamassa. Ja sit siellä joskus ehkä yhden aikaa yöllä, niin alkoi siitä viereisestä huoneesta hirveä rakasteluääni. Tiettikö, ei mikään sellainen niinku... Ei, vaan sellainen... Ja tätä jatkuu 4 tunnin ajan, puolen tunnin välein, 3 minuutiksi. Mä otin oikeasti aikaa. Koska se aina alkoi samaan aikaan, tai 1,5 tunnin välein siihen. Ja 3 minuuttia myöhemmin se jätkä oli siellä silleen, ho! Mulla ei ole mitään haju, minkälaista seksiä ne harrasti oikeesti. Se jätkä vaan aina laukesi silleen, ha! Se oli mielenkiintoista oikeesti. 4 tuntia kuuntelin sitä. Ja sit mä olin silleen, että okei, antaa heidän olla. Ei ne tiedä sitä, mulla on 2 pientä lasta, jos heillä ei ole lapsia. Nyt he tekee sen saman virheen, heille tulee lapsi. Sitten ei ainakaan missään hotellissa panemassa enää, saatana. Et sä voi panna samanlaiselle äänelle, jos sun vieressä istuu lapsi. Vai mitä, onko teillä lapsia? Onko? Monta lasta teillä on? 2. Pystyttekö te harrastaa seksiä lasta? Ei nyt edessä, mutta sille. Mikä edessä? Koska sit kun saa lapsia oikeesti siitä niinku, siitä panemisesta tai anteeksi niinku rakastelusta, niin sit tulee semmonen niinku vaivihkaa. Se on semmonen niinku Mission Impossible oikeesti. Se koko päivän joudut suunnittelemaan sitä, että monelta se saattais ehkä onnistua. Ja sitten miehen pitää tehdä kaikki oikein sinä päivänä. Vittu, jos sä laitat lautasen väärään paikkaan. Siinä menee 24 tunnin varoit, niinku tietysti semmonen valmistelu. Juman kautta oikeesti jäbä oikein odottaa sitä. Sä lähet aamulla, sä oot sille toimistolle, silleen kaikki muut näkee, että sä tuut saamaan. Ne kattoo sen, on silleen, että kato siellä. Sä valmistaudut sitä varten oikeesti. Sitten lapset menee nukkumaan ja sit alkaa se silleen. Älä herätä niin. Kai mulla on kondoomia, satana. Luuletko mä oon ollut, tää menee pahimmaks tää touhu? Joo. Okei. Mäkin rakastan sua. Mennään tähän huoneeseen. Tiedän, mun piti öljytä se, kun mä en ole ehtinyt tehdä sitä. Siinä on aina
sama oikeasti. Mä en tiedä, minkä tämän helvetin takia mä nyt avasin napin tässä. Mä olin ihan fiiliksissä. Mä olin sille, nyt lähtee oikeesti. Ei helkkari.